Taas ollaan matkalla koulutuspaikalle. Täällä on semmonen juttu, että kun täällä ei aina ole ihan hirveän sivistyneet vessat, vaan täällä on niitä reikälattiassa kyykkyvessoja. Ja tälleen naisena, kun on kaikenlaiset talvivarusteet päällä, niin on hyvin ymmärrettävää, että se ei ole meille kauhean mukava suoritus. Niin eilen sitten päätin, että en juokkaan sitten ollenkaan koko päivän aikana, että ei tule tällaista tilannetta, että joutuisi käymään vessassa. Ja tämä sitten kostautui, kun me päästiin tuolta koulutuksista pois, mentiin suoraan syömään. Ja siinä oli kaikilla vähän ehkä semmonen tietynlainen harmitus päällä, mutta silti ihan tyytyväinen fiilis. Mentiin sitten ravintolaan, missä syötiin sitten viiniä ja kaljaa ja tälleen. Itse join 2 lasia viiniä Nestehukan päälle. Ja voin sanoa, että se oli aika ikävä kokemus. En suosittele kenellekään. Tulee kyllä sellainen päänsärky, että siihen herää sitten yöllä ja joutuu juomaan vitusti vettä ja toivoo, että aamulla ei enää särje päätä. Mutta ei särje päätä. Aamupala on ollut nyt molempina aamuina ihan ok. Silleen, jos on tottunut niin länkkärihotelli aamupaloihin, niin eihän se nyt mikään loistava ole. Mutta siis ihan niin kuin oikeesti siis kyllä sieltä syötävää löytyy. Ja mun mielestä se on kiva, että se katsotaan lautasella. En oikein tiedä. Meillä on tänään ihan mielenkiintoisia koulutuksia nyt, kun me päästiin kiinni siihen, että mitä noille kannattaa kouluttaa ja miten ylipäänsä, niin kuin, tai millainen porukka toi on, niin ihan silleen luottavaisin mielin kyllä lähdetään taas kouluttaa. Onks kommentteja? No comments. Heippa moi! Täältä taas. Tämän päivän koulutus meni itse asiassa aika hyvin. Saatiin paljon tärppejä taas siitä, että miten voidaan parantaa koulutusta ja huomenna on sitten jo uusi ryhmä ja tänään tosiaan käytiin läpi aika paljon asioita ja jatkettiin vähän siitä, mihin eilen jäätiin. Ihan tyytyväinen oon. Nukuin päikkärit koulutuksen jälkeen, kun väsytti. Ja tänään juttelin, tää kuvakulma on kyllä ihan paska, mutta vittu menkööt, jaksaa. Tänään juttelin toisen tulkin kanssa siitä, että Ukraina-armeijalla on naisten kanssa vähän sellainen ongelma, että aika moni nainen aiheuttaa itselleen niin kuin nestehukan rintamalla. Sen takia, koska vessassa käyminen tai siis puskapissalla käyminen on todella hankalaa. Ja se johtuu siitä varusteiden määrästä ja voin itse intin käyneenä naisena sanoa, että jos on pakkasta ja sulla on pakkashousut ja lumipuku ja tetsarit ja reput ja kaikki, niin on oikeasti ihan helvetin ikävää mennä pyllistelemään sinne hankeen. Niin se on niinku surullista, että naisten taistelukyky alenee siitä, että meidän on hankala käydä kusella. Mutta se on fysiologinen fakta ja meidän täytyy vaan selviytyä sen asian kanssa. Ja sitten itsekin kun miettii, niin jos Intissä niin kuin osa porukasta niin kuin kävi just silleen, niin kuin, että mennään yhdessä kuselle tai jonnekin. Ja niin kuin sit sotatilanteessa se niin kuin tärkeys korostuu, että sä et voi niin kuin yksin mennä hoitamaan sun tarpeita. Niin just se, että onko sitten paikalla joku sellainen mies, jos sä oot vaikka yksikön ainoa nainen, että kenen kanssa sä kehtaat mennä hoitamaan ne sun tarpeet, niin onhan se nyt oikeasti aika ikävää. Et helpompaahan se on, jos on niin kuin joku toinen nainen, jonka kanssa mennä. Mut no on niinku tollasia realiteetteja, mitkä tekee niinku asioista vielä ikävimpiä. Mutta totta kai niinku sodassa tollanen asia varmaan niinku muuttuu rutiiniksi silleen, että sit loppujen lopuksi se ei jossain vaiheessa ole enää ongelma. Tai ainakin mä toivon, että ihmiset niinku pystyy sitten muokkaamaan sitä ajatusta siihen suuntaan, että se ei ole enää ongelma. Mutta kyllä tollanen niinku mietityttää, että kun nykypäivänä osa ihmisistä on tosi mukavuudenhaluisia, niin jos ne oikeasti aiheuttaa itselleen niin kuin vakavan nestehukan, että ei tarvitsisi käydä kusella, niin on se kyllä todella ikävä tilanne.
Että kyllä sitten välillä toivoisi, että olisi mies. Tai että joku löytäisi sellaisen keinon ja teknologian, että naisen kusella käyminen varusteet päällä olisi vähän helpompaa. Mutta muuten käytiin tänään syömässä. Oli tosi hyvää ruokaa. Käytiin sellaisessa gastrobubissa ja ruoka oli ihan oikeasti ihan todella hyvää. Ei voi valittaa. Hyvä pihvi ja saatiin jopa katkarapuja. Katsotaan mitä huominen tulee. Tai siis mitä huominen tuo tullessaan. Onko kommentteja? Ei, hyvä päivä. Paljon tuli töitä. Kokonaan uusi esitys oppitunnille. Mutta muuten niin ihan loistava päivä. Hyvää ruokaa. Ihan loistava päivä. Ei voi muuta sanoa. Yes. No, näihin kuviin ja tunnelmiin taas. Koulutukset suoritettu. Eilen en kuvannut juuri mitään klippejä, jos muistan oikein, koska väsytti. Päästiin hotellille, me käytiin syömässä ja sitten mä alkoi väsyttää. Mä menin aika aikaisin nukkumaan ja toi sitten teki vielä tälle päivälle lyhyen esityksen ja Lyhyen 35 diaa. 35 diaa teki esityksen. Oli tosi lyhyt siis. Ei oikeesti. Mut siis niin, eilen oli hauskaa, kun meillä oli vaan käytössä yksi tulkki. Niin mä sit jäin yhdessä vaiheessa ryhmän kanssa yksin. Silleen mä ymmärrän siis niinku muutaman sanan ukrainaa, en sen enempää. Ja sitten aikuinen mies sitten halusi kysyä multa millaisia eläimiä on Suomessa. Ja tämähän sitten alkoi tällaiseksi esitä ja arvaa leikiksi, mikä siis oli ihan hauska juttu siis loppujen lopuksi. Mut ihan parasta oli se, että aikuinen mies ottaa jostain männystä niinku havuja ja laittaa ne tälleen päähän. Ja on silleen big cat. Ja sit mä arvasin silleen, että ilves, lynx. Ja sit ne oli vaan silleen, että jee. Mut joo, se oli tosi hauskaa. Ja toinen porukka oli sit sellainen, että ne ei edes yrittänyt. Että ensimmäinen asia oli, että yksi kysyi niistä, että osaako kukaan puhua englantia ukrainaksi, jonka mä ymmärsin. Ja kukaan niistä ei sit osannut, niin en sitten lähtenyt edes yrittää. Tänään oli sitten lyhyt päivä. Käytiin läpi vähän asioita ja sitten mitä muuta? Vittu, unohdin. Mitä piti sanoa? Käytiin vähän extempore-asioita, kun ei ollut. Tästä tulee mielenkiintoisia autoja vastaan, mutta sieltä ne menee. Mutta en viittinyt suoraan kuvata, ei saa. Niin, siinä meni vähän uuden karheita. Juu, täällä on vähän sellainen juttu, että noita niinku Ukrainan armeijan välineitä ei kauhean mielellään kuvattais. Se on niinku, tai julkaistais nettiin, niin se on niinku toive. Tai semmonen ohje, mikä me ollaan saatu. Ja nyt me sitten lähdetään kohti kaupunkia. Ja pääkaupunkia. Kiovaa. Aiotaan viettää siellä vähän rentouttavampi viikonloppu ja sitten se varmaan lähdetään kotia kohti. Aika monen tunteiden skaala itsellä tässä automatkalla on ollut. Ehkä silmistä vähän näkee, että vähän itkettää kun ajatteleekin, että osa noista tai kaikkihan noista lähtee tonne etulinjaan. Se on aika raffia ajatella. Niin, ja sitten noiden tulkkien kanssa tulee kuitenkin silleen ystäviksi, kun niiden kanssa juttelee niin paljon ja muutakin siinä koulutusten ohessa ja muuten, niin sitten tavallaan kun sä luot semmosia ystävyyssuhteita ja sit sä joudut ne katkaisemaan tossa vaan tolleen kylmästi ja muuten, niin se on tietysti aina vähän tunteikasta. On joo. Saatiin nyt se itkusit sinne videolle, vaikka mä niin yritin, että mä en itkis videolla. Mutta siis niinku, just varsinkin se, että kun meillä oli nyt 2 naistulkkia ja itse on kuitenkin about saman ikäinen niiden kanssa, niin tulee keskusteltua tosi laajasti just omasta niinku kokemuksesta, just armeijasta ja millaista se niinku on naisille ja kaikki tää. Ja sitten kun te voitte nauraa niille asioille ja näin, niin se on niinku tosi sellaista niinku tärkeää ja arvokasta. Ja totta kai sit just tavallaan myös ne niinku, miesten silmät, niin ne on aika sellaisia, kun ne, tai siis täällähän miehet on tosi kohteliaita ja tosi ihania ja lämpimiä ja semmosia niinku tosi kivoja. Niin sit tavallaan kun ne katsoo silmiin ja oikeesti kiittää ja on oikeesti todella kiitollisia, niin se jää sellaiseksi, että ei niitä silleen unoha. Niin se on ehkä raskasta. Mutta tää on tärkeää työtä, mitä me tehdään ja kyllä mä haluan tulla tänne uudestaankin 3. kerran.
Onks meillä muita kommentteja tässä vaiheessa? Käsi väsyy. Mitä? Ei tää oikein. Ei oikein. Katsotaan myöhemmin uudestaan. Meillä on hieno tilanne. Me oltiin menossa Kiovan keskustaan, mutta täällä on ilmahälytys, niin kaikki sillat on laitettu kiinni. Eli me ei tällä hetkellä päästä keskustaan ja nyt me otettiin tämmönen klippiä. Niin nyt piti ottaa vähän tämmönen kiertoreitti ja nyt me mietitään, että mitä me tehdään sillä aikaa, että ilmahälytys menisi ohi toivottavasti, että me päästä sinne Kiovan keskustaan. Siellä oli poliisit ihan naamat peitettyinä ja ihan kunnon roadblogit siellä ja niin. Ilmahälytyksen takia niin halutaan estää se, että ihmiset ei sitten oo silloilla. Niin eikö se nyt ollut niin, että jos ihmiset on sillalla, jos sinne isketään, niin se on isompi ongelma? Totta kai, niin, no, sit joudet pelastaa ne ihmisetkin. Niin, kyllä. Niin, ne pidetään tyhjänä. Mut sit sillan alla oleminen ei niinku oo mitenkään riski, koska me saadaan ajaa siltoja ali. No siis pakko pystyy ajaa siltojen ali, mutta... No joo, mut anyway. Niin yritetään, niinku, että ne estää sitten, että ihmiset ei oo siinä silloilla, jos tulee joku isku. Niin. Se aiheuttaa tällaisia pieniä haasteita sitten pienen ihmisen elämään. Niin kun majoitus on Nyöberjoen toisella puolella, niin sitten tosiaan otetaan, että menee ohi. Niin, just näin. Kyllä se siitä. Me ollaan tällä hetkellä Kiovan planetaariossa ja Tää on koomista ja hauskaa ja mielenkiintoista. niin on, siis täällä on tosi paljon niin lapsille esityksiä ja käytiin äsken katsomassa lasten elokuva, vähän puolivahingossa, mutta nyt me mennään katsoa ilmeisesti sit vähän vanhemmille suunnattu avaruusjuttu. Tää on vähän niinku heurekamainen, siis silleen, että täällä on se samanlainen, niinku, että se Kupolileffateatteri. just näin, Kupolileffateatteri. Eilen tultiin tosiaan tänne Kiovaan ja käytiin syömässä ja juomassa ja kaikki meni hyvin ja kävin kylvyssä ja täällä on yhtä likasta vettä kuin siellä aikaisemmassa hotellissa, mutta eipä se yllätä, kun kuitenkin samasta kaupungista kyse. Mutta oli vielä keltaisempaa. Mutta ei se haittaa. Sitten paljastui myös, että kylpyhuoneessa ei ole lattiakaivoa. Just kun meillä kävi vähän semmonen niinku vesivahinko melkein, niin semmonen molskahdus sinne kylpyhuoneeseen tapahtui, niin läikkyi, niin jouduin sitten pyykeellä poistamaan tämän veden sieltä lattialta, mutta niin hyvin se sitten meni ja tavattiin yksi suomalainen taistelija, jonka kanssa juteltiin, joka oli ollut tuolla, missä se oli ollut jossain rintamalla? Niin, se on tuolla pohjoisemmalla rintamalla. Joo, pohjoisemmalla rintamalla, mutta ihan mielenkiintoinen tyyppi. Tai tosi mielenkiintoinen tyyppi, vaikka itse aloin olla aika väsynyt jo siinä vaiheessa iltaa ja näin. No, tänä aamulla käytiin aamupalalla Milk Barissa, mikä oli itse asiassa ihan sairaan kiva. Söin ihan maailman parhaita pannukakkuja ja siellä oli cake pop kakao, se oli oikeasti aika jees. Ja joo. Olikohan mulla jotain muuta sanottavaa? Tai siis niinku, mä mietin just sitä, että tää oli niinku tosi mielenkiintoista tavallaan nähdä tää niinku, näitten niinku arki tai tämmönen perusviikonloppu, kun lapsilla on tosi paljon kaikkea niinku, tosi tällaista niinku, paljon niinku aktiviteettia ja ihmisille halutaan, että niillä on ihanaa ja hauskaa ja kivaa ja siihen panostetaan ihan sika paljon. Täällä on tosi paljon erilaisia hahmoja täällä planetariossa, jotka viihyttää lapsia ja pitää tommosia kosmostiskoja ja muuta. Niin se on kyllä tosi mielenkiintoista. Nyt ei kyllä tule mitään muuta mieleen. Назад готові ми у невагомості і починаємо слово старт. У планетарії розумні діти всі. Ми починаємо слово старт. Руки всі розкриємо на стрімом, піднімемо, злітаємо по космос, планети, зірки, простір. Сьогодні кожен з вас тут.
tietää, täällä ajaa rekkakuskit tälleen niinku vittu 3 kaistaa yksikaistaisella tiellä. Pakko kuvata klippi tästä, kun tää on jotenkin niin sairaan näköistä. Absurdia. Heräsin päikkäreeltä silleen tällaiseen näkyyn. Tää on tätä. Ei kannata mennä nukkumaan autossa Ukrainassa. Saattaa herätä tosi pelottavista paikoista 2 pelottavan setämiehen kanssa. No, tässä on semmoista niinku Itä-Euroopan meininkiä. Sotavaltio. Niin. Ei vaan liikenne sitä työvoimaa. Niin. Ei resursseja eikä rahaa. Armeija ei tarvitse mitään. Niin. Toissijainen. Vittu, mihinkähän mä pääsen tästä. No hitaasti. Siitä. Kevyt tie tämä vielä on, kun mitä me siellä tukikohdassa jouduttiin ajamaan. Niin. Te olitte vähän samalla suunnilla kyllä. Että näitte ne hiekkatiet. Se oli aina Isompi se auto. Niin. Joo. Ei se niin paha ollut, kun vaan varoitettiin. Niin, ei muunkaan mielestä. Sinähän se meni kun nätisti ajeli. Niin. TA-kurssilla kun Horodnytsia. Holocaust Memorial. No niin. jaksettu tia. Sitten ne taisi rallattaa jo tuolla heti lähtiessä. Se taas. Tää on vähän niinku tällaista niinku, vähän kuin laskettelis pujottelua. Tai miksikä siitä sanotaan. Kyllä. Pujottelu kiihtoa. Niin. Oikeestihan nämä on pelamiehä, jotka ne väistä. Niin. Joo, kyllä. Mielikuvituksessa. Niin, sehän on, että seuratkaa aina paikallisia, ne tietää parhaiten. Joo. Niin. Tietää missä on miinat. Niin. Jes, ja nyt Niin ja ton näköinenhän se, jos tehdään pelamiina ja otetaan pois, niin Kyllä. ton näköiseksi se jää. Niin jää. Mistä me tiedä, jos siinä on ollut suluta. Niin, eihän sitä tiedä. Niin vois olla. Ja epäilen kyllä, kun ei sanossa näin pitkälle on päässyt täällä. Niin se teki oman päänsä nämä. Nyt ollaan matkalla kotiin päin. Oltiin tosiaan päivä Kiovassa, vai parikin päivää oltiin siellä ja siitä ei ole ihan hirveästi kommentoitavaa. Käytiin sotamuseossa ja käytiin syömässä hyvissä paikoissa ja en mä edes muista enää mitä kaikkea me tehtiin. Siellä sekoiltiin tietysti. Oltiin kivassa hotellissa yötä. Siellä oli ihan yhtä keltaista vettä kuin siellä aikaisemmassakin hotellissa, ehkä jopa vielä keltaisempaa, mutta se oli sentään lämmintä ja oli kylpyamme. Aika kuparista se vesi oli kyllä, mutta kyllä siellä nyt ui. Nyt ollaan Tavattiin suomalaisia taistelijoita. Tavattiin joo suomalaisia taistelijoita, se oli tosi mielenkiintoista. Vaikka me oltiinkin aika vähän aikaa siinä, kun meidän piti lähteä jo aamu 5 ajelee. Et meidän piti käydä tuossa meidän beissillä ja nyt me ollaan matkalla kohti Varsovaa, minne me jätetään auto ja sieltä sitten lennetään huomenna aamulla Suomeen. Mitä? Hevoskärry. Siellä oli nyt se hevoskärry, jota me yritin viime kerrallakin saada jo vittu videolla ja en saanut vieläkään. Eli hevoskärryjen metsästys jatkuu siis 3. videossa tai 3. reissulla joskus. Ellei tässä nyt tule matkalla vielä hevoskärryjä. Onks kommentoitavaa? Ei, oli ihan mielenkiintoista tosiaan kuulla niitä suomalaisia taistelijoita vähän, mitä niiden sielunmaisema on ja vähän millaisissa tilanteissa ne on ollut ja osa oli ollut aika karvaisissakin paikoissa, mutta lähes kaikki oli jollain tavalla haavoittunut jossain vaiheessa. Näin se on. Sota on sotaa. Se on epäinhimillistä ja karua. Tuurista kiinni. Niin. Neiti Fortuna. Jep. Mulle itselle ehkä raskainta tällä reissulla oli sosiaalisuus. Meitä oli aika iso porukka liikkeellä
Ja mä en oo tottunut isoihin porukoihin, niin mulla oli vähän haasteita, mutta ensi reissulla varmaan sit taas on itselläkin vähän helpompaa, kun tietää mitä voi myös odottaa, että ihan hauskaa. Siellä on nyt se hevoskärry, jota me olemme tässä muutaman reissun ajan metsästäneet. Siellä se menee. No, ette te, mutta minä. Siellä se oli. Niin, hän kommentoi, että hän on joutunut tätä hevoskärryä minulle metsästämään, kun mä oon siitä nyt niin kauan puhunut, mutta... Onko kommentteja tähän? Ei, nyt se löytyy. Saanut. Ei oo. Ihan valittain omastakin vapaasta tahdosta. Mutta nyt se on löytynyt. Ukrainalainen hevoskärry ja siellä on toinen. Tää alkaa mennä vähän niinku jääkiekko-selostukseksi, että siellä se on se hevoskärry. Oot lähtenyt, toisella oli naama vähän turkuksessa. Niin, onkohan niillä ollut tuolla joku nujakka? Lähtenyt naapurikylään tappelemaan ja nyt tullaan takaisin Niin. Sideposkella. Kumpi on voittanut? Varmaan mennyt hevoskärryt vaihtoon. Naapurin hevosen. Poliisi pysäytti ja sakot tulee. Puolan raja ylitetty. Ilmeisesti ajettiin vähän niinku 7-8, ilmeisesti 50 alueella. Katsotaan miten käy. Ei puhu poliisi sanaakaan englantia. Sellaista. Mutta silleenkin voi käydä. Siellä ne on siviiliautos. Oli oikein hieno kuva ja kaikki. Toivottavasti ne ymmärtää, että tää on niinku organisaation auto eikä meidän auto ja postittaa sitten nopeussakon kuskille oikeaan osoitteeseen. Jee. Kohta pyllistetään. No eikä. Ei sitä silleen voi maksaa. Mitä? Saat jatkaa. 400 slotia. Mun on englantia. Joo, mä sanoin niille, että teidän pitää opetella englantia. Niin pitää. Joo, mä oon ihan sit samaa mieltä. Niin. Sitten mä kysyin, että ootteko te oikeita poliiseja. Sitten se kysyi, niin oli, että mitä. Mä sanoin, että näytä henkilökortti. Niin. Itse oli niin kuin, mitä. Sitten mä sanoin, että näytä henkilökortti. Ja näytti kuitenkin kortin. Häh? Näytti poliisikortin. Joo. Huokas ja rupes kaivaa taskusta. Aha. 400 slotia. Niin, mitäs on 100 se? Mä voin kohta kattoo. Onko muita kommentteja? Miltä nyt tuntuu? Vituttaa. Selvä. Reportaasi päättyy tähän. Varsovan lentokentällä lähdetään kohta kotiin. Ihan hauska reissu oli. Väsyttää. Tuntuu, että on vähän taas kipeätä on aina. Kuulemma kaikki tulee aina kipeäksi, kun ne lähtee Ukrainasta. Ehkä se johtuu siitä, että se stressi purkautuu. Ihan kohta alkaa boarding lentokoneeseen. Ihan tyytyväinen oon. Ootan, että pääsen kotiin nukkumaan ja varmaan käyn kävelyllä tänään vielä ja keräilen ajatuksia. Kiitos kaikille, jotka katsoitte tätä videon ja nähdään sitten taas ensi reissulla.